Siinä se on. Paranee kun heitto-ominaisuus. Maailman vahvin nalli. Toivottavasti. Mä nyt salkkaan nää kaikki otteet periaatteessa. Joo. Mennään tälle. Hammaat menee teen 1000 muuta. Joo. Tossa menee heti voimakka, alkaa sätkeä. Boulder-koira. Kahvasta ei jaksa kahvaa enää. Hyvä yritä. Nyt vähän materiaalia kun PJkin on oikeissa hommissa. Herrankin. Ei vittu! Vittu! Tonko ois saanut pidettä. A few moments later. Tänään lämmitellään toppauksella. Ei pysty. Vartin tauko. Ei muuta kuin toka yrittää. Aika positiivinen fiilis. Tuntuu kuitenkin, että se voisi olla mahdollinen. Mitä? Joo, menee. Menee! Pidä! Yksi kahva. Joo. Seuraava kahva. Joo. Mene. Ei! Oliko tää loppu? Ei mennyt kaikki ihan putkeen. Mulla oli ihan
ihan eri jalkavetoakin nyt. Joo. Se on aika kriittinen. Niin jo. Se on yllättävän hyvä. Nyt kun sä osut kerralla tohon kohtaan, tonne oikealle. Mätsin Ei! Mitä? Sä vedit tarpeeksi kauas, se meni vaan ohi taas. Ei mitä? Tuo pitää putsata toi kohta mitä me käytiin. Vähän niinkö väliin. No niin. Hyvä. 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 Oi. Vittu meni. Mitä hittoa? Vittu maailman vahvin naula. Mikäs täältä löytyykö? Ai. Toppauskin. Kyllä maistuu hyvältä. Olisiko se äijän vuoro? Kyllä se on. Come on. Pukki. Rauhassa vaan. Taistelumoodi päälle. Nyt menee. Ei vittu! Nyt se vaan lipees sieltä. Tai siis tää lipees. Niin vasen lipäs. Se tuntuu aika hyvältä. Nyt on aika fressi tossa. Ehkä on ensi kerta.